No niin, tervetuloa mun Fitnesskuplassa podcastin pariin. Tää on nyt ihan ensimmäinen jakso, jossa mulla on haastateltava mukana. Ja tällä kertaa siellä on Maiju Aalto. Tervetuloa. Kiitos paljon. Katsotaan, miten tää lähtee rullaa. Tosiaan eka kertaa, niin kaikki on jännittävää ja uutta, mutta antakaa se meille anteeksi. Joo, molemmille. Niin. Lähdetään vähän sun taustoista, että porukka tietää, että kuka sä oikein oot ja miksi sä täällä oot. Ja miten sä liityt fitnekseen? Varmaan kuitenkin kuuntelijoista aika moni tietää, mutta ihan varmasti siellä on semmosia, jotka ei välttämättä tunne nimeä. Kerro sun taustoista vähän valmentajana. Joo, eli mä oon tosiaan Maijuminen Aalto ja mä valmennan fitneksessä ihan päätyönäni. Ja oon nyt valmentanut vuodesta 2015 ihan pääasiallisesti, että sitä ennen tein osa-aikaisena, mutta siis koulun ohessa. Kun opiskelin tosiaan fysioterapeutiksi tuossa TAMKissa ja loppua ei näy. Ja en ole itse asiassa ikinä laskenut, että olisi varmaan pitänyt laskea, että kuinka monta urheilijaa lavalle saattanut, mutta että en tiedä. Joo. Mistä sulle tuli se innostus lähteä sit liikunnan alalle? No alun perin tämä on tällainen perinteinen, että liikunta on aina ollut lähellä sydäntäni, mutta että mä olen siis alun perin tuolta kouluratsastuspiireistä ja siellä sitten itse asiassa ratsastuksen ohjaajakoulutukseen olen mennyt Ypäjälle aikoinaan. Joskaan en sitä koskaan saattanut loppuun, koska ymmärsin, että se ei ole minua varten erinäistä syistä johtuen. Mutta että sitten sen jälkeen, niin, no itse asiassa lopetinkin sitten kisaamisen kouluratsastuksessa ja sitten tosi pitkään kokeilin kaikkia eri lajeja ja harrastin off-pistelaskua ja kiipeilyä ja purjehdusta ja joogaa ja lenkkeilyä ja salilla on koko ajan käynyt ja on ollut itse asiassa PT:täkin monta tuossa matkan varrella tai monta, muutama ja sitten jotenkin vaan se sali on, kun se on niin tavallaan silleen omaehtoista, että kun sinne voi mennä mihin aikaan tahansa ja saa tehdä itekseen, niin se oli sitten se oma juttu ja sitten ajattelin, että se fysioterapia tutkinto voisi olla semmoinen, että se tukisi sitten sitä kaikkea. Ja sitten opiskelin tosiaan fysioterapeutiksi ja moni on itse asiassa kysynytkin, kun enhän mä ole sitten taas ihan sellaisia perinteisiä fysioterapeutin töitä koskaan tehnyt, että onko se mennyt hukkaan se tutkinto, mutta ei ole mennyt hukkaan. Että siitä on ihan älyttömästi ollut hyötyä tässä valmennustyössä. Ja valmentamisen aloitin kyllä niin kuin alun perin vähän puolivahingossa, että tuli jonkun verran kyselyä jo silloin itse asiassa mun ekalla kisakaudella 2013 ja silloin mä kyllä sanoin, että ei kyllä ota ketään. Ja sitten kuitenkin niin kuin 2014 niin tuli sitten tällaisia niin kuin personal training -valmennettavia ja niitä sitten otin muutaman alkuun ja oli tuttuja ja semmoista, että sai vähän niin kuin harjoitella. Ja sitten sen jälkeen, kun tein oman ekan kisadiettini itse 2016, niin sitten tosiaan tuli ensimmäinen kisavalmennettavakin ja siitä se sitten lähti. Joo, eli sä oot fyssari pohjalta lähtenyt valmentamaan. Joo. Joo. No mitäs nytkin, sulla on ihan koulua meneillään, haluatko sä siitä vähän kertoa? Joo, eli tuossa 2018 pääsin tuonne Jyväskylän liikuntatieteelliseen ja siellä sitten valmennus- ja testausoppi pääaineena. Opiskelen liikuntatieteiden tai liikuntabiologian maisteritutkintoa. Paljon siellä on vielä kesken erästä? Hyvin paljon. mulla oli sellainen kunnianhimoinen tavoite alun perin, että mä pystyisin sen hoitaa ihan, kun sehän on periaatteessa päätoimista opiskelua, tai edes periaatteessa vaan on. Mutta että sitten mulla on sen verran, tosiaan tuon valmentamisen lisäksi, niin mähän on FAASTilla osa-aikaisena, että siihen menee muutama tunti viikossa. Ja niin kuvittelin, että näiden kaikkien omien töiden lisäksi pystyisin sen ihan määräajassa saattamaan loppuun, mutta että sitten vähän elämäntilannekin muuttui tuossa viime syksynä, niin on sitten, mulla on tosiaan 9-vuotias poika, niin, ja koulu on Jyväskylässä, niin en sitten tuosta Nokialta, missä asun, niin voi niin paljon olla siellä paikan päällä kuin haluaisin, niin sitten vähän rautettiin tahtia, mutta että on paljon jäljellä. No mutta on se silti aika hyvin, että kuitenkin kun olisi päätoimista opiskelua, jos on kuitenkin muut työt sinä ja perhe-elämä, niin. Tän olisi varmaan voinut hoitaa fiksummin. Joo, no.
Sä vähän puhuitkin sitä asiakaskunnasta, eli sulla on ollut niitä perus-PT-asiakkaita siellä ja sitten on näitä kisaajia. Ja mikä se on niinku nyt se kärki siellä tällä hetkellä? No mitähän mä sanoisin? Varmaan 90 PT-asiakkaita on 10%. Et ihan tosi paljon on nyt, jossain vaiheessa se kääntyi sille, että tuli tosi paljon kisaajia, mikä on siis ok, sillä sinänsä niinku, tavallaan kaikki urheilijat tai valmennettavat on ihan yhtä tärkeitä, että sille en arvota sillä, että kuka haluaa kilpailla tai kello on suuremmat tavoitteet, mutta että ehkä muutaman voisi sen PT:n ottaa enemmän, että siinä on sitten tavallaan niin kuin erilaisia haasteita, mutta että tykkään kyllä molemmista. Joo. No minkälaisia ne sun PT-puolen asiakkaat, onko sulla ihan ollut siellä niin laidasta laitaa vai tuleeko tietyn tyyppiset, että onko ne jotain, että on se kiinteytyminen tai painohallinta tai liikunnan ilo tai joku juoksu tai onko ne ihan semmoista laidasta laitaa? No aika laidasta laitaa ja itse asiassa nyt kun rupesin miettimään, mulla on muutama ollut sellainen, no en mä nyt voi sanoa vanhempi, mutta sellainen niin kuin noin keski-ikäinen nainen, jolla on esimerkiksi jonkunlainen niin kuin sairaustausta ja sitten sieltä ovat palanneet liikunnan pariin ja tarvinnut sitten tukea siinä niin kuin ravitsemuksessa ja sitten liikunnassa ylipäätään. Ja ne on ollut sellaisia niin kuin itselle tosi merkittäviä projekteja. Joo. Koetko sä, että se fyssäritausta on ollut tavallaan siellä se syy vai onko se sitten vaan muuten vaan ajautunut sulle? Mä luulen, että se on nyt se ajautuminen kyllä tässä. Että mä hirveän vähän tuon sitä fysioterapiaa esille missä. Tai sen käytän totta kai työssä, mutta mä en sitä jostain syystä niin kuin kauheasti mainosta. Pitäis varmaan. Niin, se voisi olla kans ihan hyvä kärki. Eli fysioterapia taustaa ja sitten tää on nyt tää liikuntabiologia meneillään. Ja me voitaisiin siirtyä sitten vähän tuosta valmennuskuviosta, kun tässä jo pikkasen sivuttuinkin sitä, että sä oot myös kisaaja itse. Ja vähän sanoitkin, että 2013 oli eka kisat. Joo. Ja mitä, sit sulla oli sitä ratsastushommaa siellä, mitä kaikkea sä oot tosiaan harrastanut ja missä sä oot kilpailu? Joo, no en oikeastaan missään. Että siellä kouluratsastuksessa on kilpailu. Ja tämmönen fun fact, että mä oon 12-vuotiaaksi asti tanssinut flamenkoa. Eli tällaista espanjan tanssia. Et siinä niin kun oli tällaisia näytöksiä, mutta ne ei ollut varsinaisia kilpailuja. Älysin sitten lopettaa, koska en ollut todennäköisesti kovinkaan lahjakas tässä lajissa. Mutta että kouluratsastuksessa tosiaan kilpailin ja siinä silleen aika tosissaankin. Ja sitten tosiaan monta vuotta meni silleen vaan niin kuin omaksi iloksi. Mutta että sitten fitnekseen ajauduin itse asiassa mun ystävän kautta, joka oli semmoinen, että me on tunnettu monta vuotta ja sitten hän oli innostunut ja sitten mä ajattelin, että jos nyt Nata pystyy tähän näin, Natalle terveisiä, niin minäkin pystyn. Eli sitten sen jälkeen hankin valmentaja ja sitten rupesin niinku opettelemaan tätä touhua. No miten on mennyt sitten taas fitnesspuolella kisat ja missä ollaan nyt ja... No siis ekalla kerralla 2013 mä kisasin bikinissä ja silloin mä olin karsinoissa neljäs ja SM:issä neljäs. Ja sitten en kisannut mitään muuta, mutta sitten 2014 vaihin bodyfitneksen puolelle ja silloin olinkohan mä karsinoissa kuudes vai viides, en itse asiassa viides. Ja sitten en ollut SM:issä finaalissa, mikä oli kyllä sillä kunnolla ihan oletettavaakin. Et se ei mennyt ihan ehkä suunnitelmien mukaan se kausi. Ja sitten mä otinkin pidemmän tauon. Ja sitten 2016 keväällä kilpailin Fitness Classicissa. Ja mä en itse asiassa muista, en ollut finaalissa, mä olin tyyliin 7.-8.-9. jotain. Tosi pieni ja siis niin kuin jälkikäteen niin ei olisi pitänyt mennä, mutta tuli pahan käytyä. Niin. Mutta se hyöty siitä oli, että sitten sisuunnuin ja halusin kokeilla itse tehdä diettiä. Ja se oli hyvä kokemus sen suhteen, että silloin kun teki itse ja ei ollut tavallaan mitään hävittävää, niin uskalsi kokeilla vähän eri juttuja. Enkä nyt tarkoita, että ei syödä mitään, juostaan koko ajan, vaan enemmänkin sitä just, että uskalsi kokeilla vaikka niin kuin enemmän hiilihydraatteja sisältävää diettiä ja vähän etsiä sitä, että mikä itselle sopii. Ja sitten 2016 syksyllä kisasin. Mulla oli ilmeisesti tällainen neljännen sijaan kirous, koska mä olin karsinnoissa neljäs ja sitten mä olin SM:issä neljäs. Joo.
Sitten mä kisasin myös PM ja Ben Vaderin, mutta siellä mä en sijoittunut top 6:een. Ja tota, mitähän muuta. No sitten oli taukoa ja sittenhän mä aloitin Villen, Isola Villen valmennuksessa tuossa 2017 tammikuussa, koska koin, että kuitenkin sen verran vaadin sitä, että on joku katsomassa perään. Mm. Kuitenkin. Niin. Ja tota, sitten mä kisasin 2018 syksyllä SMissä taas neljäs. Ja tota, sitten PMissä toinen ja sitten Diamond Cupissa Kiovassa toinen. Ja nyt sitten 5 viikon päästä olisi sitten Fitness Classic edessä. Kyllä. Eli päästiin vähän pidemmälle nyt sitten. Kyllä. Tässä loppusuoraan. Joo. Tota, millaisia niin kun, kokemuksia sitten sulla on ollut siellä aikaisemmin valmentaja, sitten on ollut vähän itsekseen ja sitten taas valmentajaa. Niin tota, millaisia oppeja sulla on tullut niin kun valmentajalla? Osaatko sä sellään sanoa tälleen yhtäkkiä, että mitä sä... Jos sä ajattelet vaikka sitä, että ennen kuin sä lähdet itseksesi tekemään, niin mitä sä hyödynnistit, mitkä on semmoisia tärkeitä pointteja, mitä sä sit pystyt itseksesi hyödyntämään siellä omassa kisaprepissä itsekseen? No itse asiassa käänsin melkein kaiken niin kuin aika ylösalaisin siihen, että, koska mä koin, että siis en kritisoi edellistä valmennusta, vaan sitä, että mä koin, että se ei ollut toiminut, koska se esimerkiksi niin kuin riittävän kireäksi pääseminen oli jäänyt mun mielestä aina silleen, että se ei ollut, niin kuin, no, se ei ollut riittävää. Niin tota, halusin sitten kokeilla tosi erilaista lähestymistapaa, eihän se mitään rakettitiedettä ole, mutta että kuitenkin, niin kuin, että mikä toimisi itsellä. Ja en sitten juurikaan ehkä, tai sanotaan, että sellaisia niin kuin neuvoja, mitä mulla oli aikaisemmin ollut, niin mä hirveästi selvitin niiden taustoja, että miksi. Ja sitten jos mä en löytänyt sille hyvää perustelua, niin sitten mä vaihdoin sen. Et ehkä niin kun vähän tälleen erehdysyritys kautta. Mm. Ja toki sitten kun on opiskellut lisää, niin on sitten järkevöitynyt muutenkin. Ja Villeltä tietysti tullut hirveästi oppia. Et tykkään sen tyylistä siinä, että se hirveästi perustelee aina. Ja mä oon niin ärsyttävä, että mä kyselen koko ajan. Eli tässä on ollut hyvä juttu se, että sä oot mennyt sitten lähtenyt tekemään itseksesi, koska sit sä oot kokenut, että tää valmennus nyt ei ole ehkä sitä, mikä sun kropalle on hyvä, ja sitten löytänyt sitä itsekseen, mutta toi on tosi hyvä pointti, että vaikka sitä osaa itse valmentaa ja tietäisi, mitä pitää tehdä, mutta sitten on hyvä, että siellä on joku kuitenkin mukana vähän katsomassa. Sitä on niin sokea itselleen. Kyllä, ja siis tää on itse asiassa ollut hauska kevät nyt, kun mulla muutama oma tyttö menee ja itse on menossa. Ja sitten kun painetaan kuitenkin osittain heidänkin kanssaan samojen niin kuin haasteita, vaikka jos niin kuin haasteita sen dietin suhteen, että kaikilla on mennyt tosi hyvin, mutta että sitten kun no, naiset ja pää, niin on välillä vähän raskasta, niin tota, että kun mä osaan totta kai niille omille aina sanoa sen järkevän asian, mutta sitten mä sen saatan 10 minuuttia myöhemmin valittaa samaa asiaa mun valmentajalle, niin kuin omasta, mutta kun eihän se koske mua. Niin, se on just näin. Et on se, kyllä se on ainakin mulle tosi tärkeää, että siinä on ne ulkopuoliset silmät. No osaatko sanoa nyt, kun sä oot Villen kanssa, että onko siinä nyt tullut jotain semmoista... Toki se on se henkinen tuki ja se semmoinen pallottelu varmasti se isoin asia, mutta onko tullut joku juttu semmoinen, että hei, tää on nyt hyvä, että mikä on tullut Villeltä, että tällä mennään eteenpäin? No varmaan kaikista suurin oppi on ollut se, että oppii kuuntelemaan sitä kroppaansa, ja kun itsekin on ehkä vähän kasvanut siihen semmoiseen niin kuin auktoritääriseen valmennustyyliin silloin, kun on aloittanut, että tässä on ohjeet, ja jos sä et ole riittävän, että jos sun pää ei kestä, niin kuin, että sit sus on vika, että jos et sä pysty noudattaa, ja että se on niin kuin kovin jätkä, joka on kärsinyt eniten, enkä väitä, että se olisi niin kuin tämän valmentajan vika, vaan se, että on itse vaan jotenkin poiminut semmoisen niin kuin ajatusmallin sieltä silloin, ja tavallaan että sit pitää olla se semmoinen niin kuin kova muija ja tehdä täysiä ja vähän enemmän, ja jos se ei heti tapahdu, niin lisätään vaan treeniä ja vähennetään ruokaa. Ja, että kun esimerkiksi viime dietillä, niin oikeastaan joka kerta kun homma stoppasi ja mä olin hermoromahduksen partaalla ja olisin halunnut lopettaa syömisen kokonaan, niin, tota, niin sitten Ville sanoi, että levätä ja syö vähän enemmän. Joo. Ja tosiaan tähän väliin nyt, että en nyt oikeasti, tämä kuulostaa on tosi syömishäiriöiseltä, mutta että kuitenkin kun lajin parissa olevat ihmiset varmasti ymmärtää, että se on se semmoinen niin kuin tietynlainen kovuus itseään kohtaan, mikä helposti on niin kuin liikaa pinnalla. Että varmasti se oman itsensä kuuntelu, ja tämä on itse asiassa ollut tosi antoisaa nyt tämä dietti, kun
tavallaan se on ollut enemmän sellaista keskustelevaa ja ollaan yhdessä mietitty, mitä tehdään. Ja Ville on samankaavasti hyväksyttänyt mun omia ideoita Villellä, että se on ollut tosi kiva. Niin kuin, et vähän uskaltanut jo niin kuin itse, mutta sitten siellä on ollut se järki kuitenkin. Joo. Ja toi on mun mielestä sitä nykyaikaista valmentamista, että se on enemmän sellaista vuoropuhelua. Eikä sellaista, että ylhäältä päin sanotaan, että näin se vaan on ja piste, älä kysy. Näin on aina tehty. Niin, näin on aina tehty, näin mennään. Et nyt se on niinku onneksi vähän eri lailla, että sitä voi niinku... Koska kyllähän se kisa ja asiakas itse on se paras niinku asiantuntija omasta kropasta ja mielestään. Kyllä. Niin on tärkeää kuunnella, mitä sieltä on, mitä on sanottavaa. Että... On, ja sitten siinä on vielä sellainenkin pointti, mitä niinku itse miettinyt kauheasti, että kun on... Vaikka totta kai ensimmäisellä kerralla tarvii enemmän sitä ohjeistusta, mutta se, että jos se urheilija kokee, että sitä ei kuunnella, niin eihän se kerro sulle sit mitään muitakaan asioita. Niin. Ja sitten saattaa missata ihan älyttömästi semmosia niinku muun elämän tärkeitä asioita, jotka olisi oleellisia, jotka voi vaikuttaa siihen. Kyllä. Et ihan niinku pelkästään siitäkin kulmasta, niin se on tosi tärkeetä, että se on sellaista vuorovaikutuksellista se tekeminen. Kyllä, ehdottomasti. Joo, itsellä kans on nyt semmoista vähän pallottelusuhdetta tossa noin, koska mulla on kans se ongelma, että sit mennään päätyihin ja kovaa ja kovennetaan mua kaikessa. Niin sit just sitä käsijarrua tarvitsee ihan helkutisti sinne. Joo. No mutta joo, sulla on siis kisapreppi käynnissä ja sulla on opiskelut ja sit sulla on valmennettavat ja ne on fastihommia ja mitä kaikkea tahansa, niin miten sä onnistut kaiken tämän yhdistää? Sit vielä se lapsi on kotona ja kaikki. Miten se arki rullaa ja miten sä koet, niin kun, onko sä saanut palloteltua, tasapainoteltua? No siis nyt itse asiassa, niin se kuulostaa nyt paljon enemmän mun mielestä, mitä se on, mutta että nyt on. Että itse asiassa mulla kävi semmoinen hauska juttu, että mä jotain lähdin etsimään niin kuin viime kevään Instagram-story-esseistä jotain juttua. Ja sitten mä rupesin katsoa niitä ja mä niin kuin ihan jokaisen storyn aloittanut sillä, että on nukkunut yli 4 tuntia tai että väsyttää ja on kiire. Ja sitten mä niin kuin katsoin niitä eteenpäin, mä vaan niin kuin järkytyin. Ja et sanotaan, että viime kevät, niin kuin vuosi sitten oli aika silleen, että se oli tosi typerää, että mä yritin tehdä liikaa. Mutta nyt ehkä koen, että on aika hyvässä paikassa, että kun nyt on vähän vähemmältä opiskelua, niin pystyy sen tekemään sit kunnolla ja saa siitä sit sen onnistumisen kokemuksen, kun sen hoitaa hyvin, mitä hoitaa. Ja sitten kun aikatauluttaa vaan niin kuin työpäivät ja aikatauluttaa sitä vapaata, niin kyllä nyt tuntuu tosi hyvältä, että ei nyt tunnu pahalta. Että jotenkin niin kuin, että se, että kun yritti hoitaa ne kurssit, niin kuin ihan kaikki kurssit samaan aikaan, niin sitten se oli niin kuin ihan pimeätä, koska mun piti koko ajan Jyväskylässä. Mutta että nyt on niin kuin, ja poikakin on ilmeisen tyytyväinen, että näin tee pahalla päälle koko ajan. No niin, tosi hyvä. Mites onko kisapreppi, kun tosiaan on loppu suora tässä? Paljon sä sanotkaan viikkoja? 6-5? Joku 5, mikä päivä tämä keskiviikko? 5,5 viikkoa. 5,5 viikkoa joo. Jäljellä. Niin, millaisia fiiliksiä, oloja, onko vaikuttanut niin kuin työskentelyyn? Onko silleen pää kasassa? Onko mieli rullaa? No, nyt on ollut tosi hyvä, että no itse asiassa, nyt täytyy miettiä tosi tarkkaan, miten mä asettelen mun sanan. Oli tosi pitkään, tuossa oli semmoista, että mä olin ihan hirveän väsynyt, mä nukuin tosi huonosti. Oli semmoinen, niin kuin, no se semmoinen olo, tiiäks, että jos sä pudotat jotain lattialle, niin sä mietit tosi pitkään, että tarvitsä enää ikinä sitä tavaraa, vaan voiko sä jättää sinne. Fiilis oli tossa, mutta että sitten kun mä en ole koskaan ollut niin kuin sellaisella oikealla ketoosilla, missä olisi niin kuin oikeasti se 60% niin kuin ainakin tulisi rasvoista sitä energiaa, vaan sit on ollut vaan, on ollut salaattia ja proteiinia. Niin, ajattelin, että mä haluan kokeilla sitä, että en todellakaan pidä mitään ketoosin puolesta puhumista, että mielelläni itse pidän kyllä hiilihydraatit kaikilla ruokavaliossa, semmoista urheilijalle kuuluukin. Ja toki vaikuttaa harjoitteluun, jos niitä ei ole, mutta nyt mä oon ollut ketoosilla tässä pari viikkoa ainakin. Ja sen alkukauhistuksen jälkeen, kun ne hiilihydraattivarastot kokonaan tyhjenivät, niin on ollut kyllä tosi skarppi fiilis. Tämä on tosi jees. Siis, tai nyt voisi sanoa, että tosi jees, mutta että olosuhteisiin nähden tosi jees, että jaksanut hyvin ja nyt itse asiassa on nukuttuukin tosi hyvin. Okay. Niin ihan hyvin on jaksanut kyllä. Toki nyt on niitä väsyneitä päiviä, mutta että... Onko vaikuttanut reenitehoihin? No olisi varmasti, mutta me muutettiin sitten mun treenit. Elikkä tietysti kun siellä ei sitä glykogeenia ole, niin ne toistot on siellä 6 ja 8 välillä, että tehdään sellaista lyhyttä sarjaa ja
ATP:llä ja fosfokreatiinilla mennään. Että. Joo, toi on tosi tärkeä, että sit siinä osataan huomioida sen harjoittelussakin sen, että ihan oikeasti niitä hiilareita ei oo, niin ei voi paukuttaa ihan kauhean pitkää sarjaa supersettejä. Joo, ei sinne loppuu kyllä. Niinpä. Ja mä itse asiassa tein nyt tämän dietin ensimmäisen hiitin tuossa maanantaina. Mm. Niin sekin oli totta kai mietitty silleen, että maks 30 sekuntia niin kuin täysiä, mutta sen huomasin 2-5 sekunnin kohdalla, niin se vaan niin kuin loppui. Joo, se niin kuin siinä. Tulee seinä vastaan. Kyllä. Mutta tälleen kun ne mukaan otetaan ne treenit, niin se on ihan jees. Kyllä, joo. No mites sulla, sä sanoit just, että puntti niin kuin siis 6-8 toistoa, mutta millainen sulla nyt tällä hetkellä, montako treeniä sä teet punttiin, miten oli ne aerobiset siinä? Ja... No mä teen niin kuin 2 treeniä ja lepo tällä hetkellä, ja se on niin kuin etu- ja takapuoli. Joo. Eli mitä sieltä tulee, selkä, pakara, takareisi, hauis ja sitten etureisi, olkapää, ojenta ja rinta. Joo. Ja ne on sitten vuoropäivinä. Ja sitten se on niinku aina 2 treeniä lepo, eli se mitä sitten tulee 4-6 treeniä viikkoon. Niin. Ja sitten, no nyt mä aloitin tosiaan, mä ajattelin, että voisin vähän sitä aerobistakin tehdä, niin aloitin noin hiitit, että noin 16 minuuttia kestää 3 kertaa viikossa. Joo. Ja sitten on yrittänyt pitää askeleet siellä niinku 8-10 tonnissa, että kun sitä helposti ainakin itse menen siihen, että sit mä en tekisi mitään, että niin vaan makaisin. Joo, niin semmoisella setillä. Joo, kuulostaa hyvälle. Ei ehkä ihan semmoinen perinteisin. Ei varmasti joo, mutta sitten mä oon ajatellut niin kuin omalla kohdalla, että se on helpompi vähän laskea kaloreita, kun sitten tehdä ihan älyttömästi niin kuin sitä kulutusta, kun no kuitenkin sen ravitsemuksesta se on helpompi sitten kuitenkin sitä kalorivaihtoa tehdäkin. Mutta sitten se, että kun on kuitenkin rajallisesti sitä aikaa, niin että tavallaan sille, että mikä sopii itselle. Just niin. Se on tosi tärkeä. Kyllä. Joo, no miten sä sitten rentoudut? Ja pystytkö sä päästään niinku irti kaikista asioista? Pystytkö niinku nollaa ajatuksia? Olen joutunut tämän kanssa tekemään vähän töitä, mutta pystyn mielestäni. Joo. Että mulla on sellainen taipumus, että mä menen tosi helposti sellaiselle ylikierroksille. Että sit mä tiedän, että se herää keskellä yötä, että nyt se valmennettava on se juttu, nyt mä sen keksin ja sit mä menen säätämään jotain. Mutta siitä on aika hyvin päässyt. Ja kyllä mä sit osaan olla ihan tekemättä mitään. Ja sitä välillä huomaakin, että sitä kaipaa tosi paljon. Ja nyt itse asiassa olen kovasti nykyiseltä puolisoltani oppinut sitä, että me käytiin tuossa itse asiassa muutama viikko takaperin, kun mä olin sellainen stressipallo ja sinkoilin ympäri kämppää, niin sellainen keskustelu, että kun sanoin, tiedätkö, kun on sellainen stressipallo tässä rintakehässä tuntuu, että tiedätkö sen fiiliksen, niin nosti päätä ja tuli, että sä en tiedä. Okei. Mutta onko se oikeasti tosissaan? Hän ei tiedä, miltä se tuntuu. Aika ihana olisi sillä. Kyllä. Mutta että sitten onhan sekin toki, että kun hänkin on paljon kuitenkin aikaansaava ihminen, että tavallaan että hienosti osaa sen vaan muotoilusta, että mitä se auttaa sitten olla niin kuin repiä tukkaa päästä. Niin eihän se auta. Ei auta, niin. Että se oli jotenkin musta sellainen silmiä avaava kokemus. Että, En tiedä, onko se sitten vähän kategorisoinko liikaa, mutta että vähän naiset oli enemmän taipuvaisia. Mä luulen näin. Miehet osaa ottaa vähän lunkimmin, niin me mietitään niitä asioita. Kaikki on niin henkilökohtaisia. On, ne valvotaan yöt. Kyllä. Joo. Mutta millä tavalla sä rentoudut? Niin. Se oli vielä. No itse asiassa mä oon tosi hyvä makaamaan sohvalla ja katsomaan Netflixiä. Että se on semmoista niinku aivotonta. Ja sitten joskus, jos stressaa tosi paljon, niin oikeasti vähän sellainen ahdistunut fiilis. Niin mulla on sellainen go-to-leffa, että mä katson Harry Pottereita. Okay. Että ne on semmoinen, että jos on ihan hirveä olo, niin sit voi katsoa niitä, niin sit tulee hyvä mieli. Et se on niinku semmoinen hauskuus, että se on aina ne samat, mähän on nähnyt 100 kertaa. Niin, että se on semmoinen. Okei, okay, olo, että jos on ihan oma juttu. Ja sitten onneksi, siis tavallaan, että kun lapsi kuitenkin kaipaa sitä semmoista jakamatonta huomioon, niin se on tavallaan tosi hyvä juttu, koska siihen on pitänyt opetella, että se oikeasti se puhelin pois ja nyt pitää niinku oikeasti keskittyä tähän ihmiseen sun edessä, että sen ei tarvi ymmärtää sitä, että sulla on puhelin kädessä. Niin. Se on niinku varmasti antaa paljon vastapainoa myös niinku osaltaan. Joo, no toi on varmasti tosi iso tekijä. Lapset on läsnä. Kyllä, lapset on läsnä ja vaatisi sitä, että niinku itsekin olisi. Niin, kyllä. Mä muuten huomasin, että mä äsken, että mä hyvä nyökyttelen täällä tosi paljon. Niin mäkin nyökyttelen. Se on niinku luonnollinen reaktio, että tikkaa se tää, mutta me nyökytellään taas asioita, me tiedätte senkin sitten. Joo. No, all right. Sitten valmennushommiin sillä lailla, että
Osaatko sanoa, mikä on parasta valmentamisessa? Mikä sua inspiroi siinä eniten? Parasta on ehkä se, että kun näkee niitä ihmisten oivalluksia ja sitä onnistumista ja semmoista niin kuin sen urheilijan tai valmennettavan niin kuin pystyvyyden tunteen vahvistumista. Se on niin kuin tosi hienoa. Tai se, että esimerkiksi yksi tyttö laittoi mulle tuossa, joka on kanssa aikaisen kova suorittamaan, niin laittoi viestiä tuossa viime viikolla, on niin kuin kova ressaamaan ja suorittamaan. Ja laittoi viime viikolla, kun se laittoi rapsaan sitten, että joo, että jotenkin se muotoilu sen hienosti, että hän on nyt ymmärtänyt, että kyllähän sen painonkin pitää nousta, että jos hän haluaa saada lisää lihasta. Ja olin ihan hirveän väsynyt eilen ja olisi ollut treenipäivä, mutta en mennyt, kun väsytti ja lepäsin. Niin ne oli semmoisia, tiedätkö, että siitä tulee tosi hyvä mieli. Että ihminen oppii sitä oman itsensä kuuntelua ja pääsee siitä suorittamisesta pois. Toi kuulostaa ihan kuin mun sanoilta, mitä mä sanoisin mun asiakkaille, että on just tommosia ihan vastaavia tapauksia, että ne oivallukset ja just se, että osaa kuunnella ja ottaa sen levo. Kyllä. Ja se, ettei tarvitse välttämättä sit aina olla kysymässä kaikesta ja miettiä, ja voinko mä sättimässä itteensä. Kyllä. Ja sit jotenkin just se, että tavallaan, että oppi siitä ylipäätään niin kuin siitä lapusta pois, että oikeasti tekee itse niitä valintoja. Sehän on sitä niin kuin kauaskantosta, että kun sä oikeasti opit niitä asioita. Kyllä. Eikä se, että nyt mulla on tää, mitä mä noudatan, ja sit kun mä en noudata tätä, niin mä oon ihan tuuliajolla. Vaan se, että sä itse tiedät, mikä sulle sopii parhaiten. Kyllä, kyllä. Just se, että kun no, pelkästään kehityskaudellakin tulee, niin mä varmaan joskus puhuinkin sulle, että on niin kuin, että jos lukee siellä broideri tai kana tai näin, niin sitten sinä olisit menossa ostamaan, sinä olisi maustettu, niin voinko mä ostaa tätä, kun tämä on maustettu, niin silleen, että anna mennä. Että niinku just se, että opissoveltaan ei ole tarvitse olla pilkulleen, varsinkaan kehityskaudella. Ja sitten just jotenkin se kehityskauden, niin kun, että tärkeintähän on se, että sä saat riittävästi ruokaa. Kyllä. Että sehän on kaikista tärkeintä, eikä se, että mulla on nyt mä söin vahingossa 12 grammaa oliiviöljyä, niin. Mulla onkin 10, niin, että pitää mennä leikille. Tai niin. se semmoinen, että se on ehkä mun mielestä just se, mikä tuo sitä semmoista syömishäiriökeskeistä ajattelua tähän lajiin. Kyllä joo, et en voi ottaa pullanpalaa. Niin. Ja silloinhan kun sä kiellät itseltäsi jotain, niin silloinhan se meneekin haastaa. Itse asiassa just juttelin, mä lupasin sitä kaveria auttaa tässä painonpudotusprojektissa. Ja sen kanssa juttelin, kun se sitä puhuu, että kun on niin vaikeeta olla sitten syömättä mitään niin kuin herkkuja tai pizzaa tai mutta miksi sä sit kiellät niitä itseltäsi, että tee silleen, että laitat niitä silleen niin kuin jonkun verran sinne, että käyt välillä syömässä, että kokeillaan sitä, että on tänne kaloriraja, että lähdetään siitä. Kyllä. Ja se oli ihan ihmeessä, että miten näin voi tehdä. No. Se on ihan yksinkertaista, kun sitä tekee järkevästi. Kyllä, just se, että ajattelee, että on mahdollisuus syödä jotain muutakin kuin mitä lapussa lukee, niin silloin välttämättä ei tarvitsekaan niin paljon, kun tietää, että sulla on aina mahdollisuus mennä ottaa sieltä se suklaapala tai jotain. Niin, kyllä. Joo, all right. No mikä sitten, jos noin nyt ne oivallukset on niitä parhaimpia juttuja, kaikki muuten aina sanoo sen, mä itsekin sanon sen, ne oivallukset. Niin, mutta se on. Ei ne ole ne tulokset, vaan ne on ne opit. Ei. Ja tokihan se on hienoa nähdä, että urheilijat menestyy, mutta se, että ei se tavallaan vaikuta millään tavalla siihen, että kuinka tärkeä esimerkiksi se valmennettava on itselle. Kyllä, ne on niinku ihan muut asiat. Ja tuloksia voi saada sillä niin, että sit menee kaikki ihan plörinäksi, siis niinku aika henkisellä puolella tai kroppa menee sekaisin tai jotain. Että kyllä. Et se ei ole niinku onnistumisen niinku kuitenkaan. Mikä onnistumisen tai niin, juuri se sana. Joo, mitäs sä oli kisadietillä? Joo, ja sitten ehkä sekin, niin kuin mitä olen itse yrittänyt opettaa, että totta kai niin kuin monet urheilijat on tosi niin kuin tavoiteorientoituneita, joka on totta kai kilpaurheilussa ymmärrettävää, mutta se, että kun kyse on kuitenkin lajista, missä muiden ihmisten mielipide, vaikkakin tarkat kriteerit on, niin meillä on hirveän taitavat tuomarit, mutta totta kai siinä vaikuttaa myös se mielipide. Kyllä. Niin se, että sä et voi mitata sitä sun suoriutumista pelkästään sillä sijoituksella. Et jos sä teet niinku kaikkes, niin kyllä sun pitää ihan sairaan ylpeä olla itsestä sitten. Mitä sä voit sille, jos joku on oikeasti parempi? Jollain on 10 vuotta treenivuosia enemmän, tai joku on entiseltä ammatiltaan vaikka tanssia, ja sillä on sellainen esiintymis niin kuin lavapresenssi, että kellään ei ole. Niin
Et jos sä oot parempi kuin sä oot ikinä ollut, niin eikö se ole niinku se kaikista tärkein juttu? Jep, ja koska emme tiedetä sitten, kun ketkä siellä nyt meitä vastassa on silloin, kun me lähdetään sinne, että tolloin mennään, niin ei me vielä tiedetä, ketkä tulee sinne. Et aina se sen hetkinen lainappi kuitenkin määrää sen. Kyllä. Sitten, miltä sä näytät niiden muiden vieressä. Kyllä. No mikä on sitten paskinta? Mikä on paskinta valmentamisessa? Tää on mehukas juttu. Hyvä kysymys. No ehkä se, että jos tulee uusi valmennettava ja vaikka kuinka yrittää luoda sitä semmoista kontakteja ja saada sitä ihmistä kuuntelemaan ja niin kuin pysähtymään, rauhoittumaan kuuntelemaan sitä asiaa, niin et jos ihminen ei kykene siihen, että mulla on, ei ole montaa, ihan muutama ollut semmoinen, että esimerkiksi niin kuin ollut pitkä välimatka tai jotain, että on nähty harvemmin, mutta et jotenkin urheilija on itse ajatellut, että tietää jo kaiken ja ei ole pystynyt sitä ottaa vastaan, ja kun itse olisi nähnyt, että olisi ollut niin paljon annettavaa, mutta et kun se toinen ihminen ei ole ollut kykeneväinen tai ole halunnut, kun ei ole ehkä ymmärtänyt sitä, että mitä olisi voinut saada. Et tavallaan se, että tuntuu siltä, että ei pysty antaa valmentajana itsestään niin paljon kuin haluaisi. Se on niinku ehkä itselle semmoinen, että se kaivelee. No joo, toi kuulostaa kyllä just siltä, että olisi niinku ärsyttävä tilanne, että et jos ei ole avoin sille sit se asiakas, että nyt ollaan niinku oppimassa. Niin ja sitten tavallaan, kun olisi pystynyt itse antaa niin paljon ja kun näkee niitä asioita vaikka niinku jossain liikkumisessa, että kun vaikka on haasteena, kun se kasvattaa pakaraa, niin se, että kun niin kauan kun me ei niin kun ensin harjoitella sitä, että sä saat sen aktivoitua, niin se, että sä vaikka hinkkaat tuota samaa asiaa 100 vuotta, niin se ei auta. Niin. Ja sitten vaikka antaakin ohjeet ja toinen ei halua tavallaan, ainahan se uuden opettelu on epämiellyttävää, mutta et se, että jos ei sit itseään yhtään laita likoon, niin eihän sitä sitten saakaan mitään. Et kun sit näkee niitä urheilijoita tosi paljon, jotka vaihtaa vuoden välein valmentajaa ja tuntuu, että ne ei niinku kuuntele ketään ja ei ole niinku avoimia kellekään ja ei anna itsestäänkään sille, että se toinen pystyisi niinku auttaa sua, niin se on, niinku, siis se on ensinnäkin varmaan sille urheilijalle ihan hirveän niinku epämotivoivaa ja ahdistavaa, mutta on se kyllä valmentajallekin. Joo, tossa on just se, että helposti voi mennä silleen, että no kun se ei nyt auta mua, että kun kuitenkin sun itses pitää sanoa, mitä sä tarvitset, jotta se valmentaja pystyy myös auttaa sua. Ja ainakin yrittää, että tavallaan se, mitä mä aina sanon kaikille, että kun eihän ole mitään niin kuin taikakeinoa, millä päästään kuntoon, tai taikaruoka-ainetta tai taikatreeniä, että kalorivajoitus on aika oleellista, mutta että sitten taas niin kuin, no, aika paljon muutakin niin kuin kisadietillä, mutta että se, että että kyllä mä haluan ainakin, että kaikki, jos mä annan joku ohje, että ainakin kokeilet. Kokeilet, ja jos on edelleen sit ihan kakkaa, niin sit muutetaan. Mutta yritetään edes. Mutta sit kun on niitä, että no, tää on ihan hanurista, että en tee. Jos saisit jatkaa sitä fyssarin puolta, niin siellä olisi varmaan tullut tosi paljon tätä. Tässä olisi nämä ohjeet, nyt jos kotona harjoitella katsotaan, miten sä oot edistynyt ensi kerran, niin aika monihan niitä jättää varsinkin tekemättä. No sekin riippuu kyllä onneksi aika paljon siitä suuntautumisesta, että se työterveys oli ainakin itselle, varmasti siis olin huono myös siihen hommaan, mutta että sen mitä kenttää ehti näkee, niin se oli mulle sellainen painaja, että ihmiset tulee niskavaivan kanssa ja niin kuin lääkäriin ja sitten saa fyssarille lähetteen. Ja niillä on ehkä paha olla muiden asioiden takia, ne haluaa siksi saikkuu, mutta ne ei voi sanoa sitä. Ja sitten kun niille ruvetaan antaa niitä niskahartiaohjeita, mitkä varmaan olisi kyllä ihan hyödyllisiä, mutta et ei auta siihen, niin sitten se on sitten sitä, että no en ole tehnyt sen tahaa selvä. Mutta siis tämä on vaan mun kokemus, että varmasti, et siis mulla on paljon tuttuja, jotka on työterveys, on tosi taitavia siinä ja varmasti osaakin sit sitä hommaa niinku paremmin, mutta että itselle jäi siitä semmoinen, että tämä ei ole kyllä mun juttu. Että sitten taas ehkä niinku tuolla postoperatiivisella tai sitten niin kuin psykiatrisella tai neurologisella puolella, niin ihmiset on tosi motivoituneita, koska ne ymmärtää yleensä sen, että se on niiden parhaaksi ja se sitten auttaa eteenpäin. Kyllä. Joo. Ihan vaan silläkin, kun itse tässä on nyt urheilufyssarilla joudun käymään vähän selän takia, niin kyllä se vaatii sitä niin kuin motivaatiota tehdä niitä jumppia. Tietysti itsellä nyt vähän erilainen, kun haluaa taas päästä niin kuin kroppaa kehittämään. Ja että se pysyy kunnossa, se motivaatio on niin kova, että ne kyllä tulee tehtyä, mutta kyllä se vaatii. Kyllä. Ja sitten se, että yleensä ihmiset viimeistään siinä kohti unohtaa ne ohjeistukset, kun tavallaan se kipu häviää. Yep. Valitettavasti sitten vaan sit yleensä, jos palataan niihin samoihin, mitä on aikaisemmin tehty, mistä se on aiheutunut, niin sehän myös se kipu palaa. Niinpä. Mutta että se on yleensä semmoinen aika, että mä oon itse tehnyt manuaalista
manuaalista käsittelyä, että mulla on myös toi hierojen ammattitutkinto, niin tein sitä monta vuotta. Ja silloin sitten, kun antoi sitten ohjeita, niin kyllähän sen tuli aina aika usein sitä, että en mä kyllä tee. Mut sit ne harvat, ketkä teki, niin sit ne hyöty siitä. No niin, se oli hienoa. Okei, mitäs mä olin? Mä kysyin sulta sen parhaan ja paskimman ja meneekö haastavin, mikä on haastavinta valmentamisessa, niin meneekö se siihen paskimman rinnalle vai onko se joku muu asia? No ehkä se ja sitten, mikähän voisi olla? Tää on muuten oikeastaan aika hankala kysymys. Millaisissa tilanteissa joutuu vähän miettimään ja... No ehkä haastavinta ja tähän paskimpaan myös lisätäkseni vielä, niin se, että sit jos esimerkiksi kilpailun jälkeen, jos kilpailu vaikka ei ole mennyt hyvin, niin se on aina tosi vaikea paikka käydä sitten se palautekeskustelu. Totta kai niin kun täytyy ihan valmentajalla olla ja kyllä nyt yleensä aina on niin kun parannusehdotuksia ja näin päin pois, mutta et tavallaan et se on aina semmoinen, niin että silloin joutuu aina vetää vähän henkeä, jos oikeasti vaikka jostain syystä mennyt ihan penkin alle. Harvoin niitä on ollut, mutta se on semmoinen, niin että kun harmittaa sen urheilijan puolesta, tietysti varsinkin jos se sijoitus ei ollut mieleen, mutta sitten harmittaa erityisesti siksi, että se urheilija helposti lähtee just ruoskimaan itseään ja ei osaa iloita sit siitä, mikä on onnistunut, niin sitten se, että sen saisi niin kuin tavallaan perille siinä kohti, niin se on niinku tosi haastavaa. Ja yleensähän se onkin silleen, että ollaan sovittu, että käydään nopeasti nämä asiat läpi ja palataan perä henkeä pari päivää. Mutta se on semmoinen niinku vaikea juttu. Niin ja varmaan just tossakin, että jos on hyvin innoissaankin vielä kisaamista, on ollut eka kisat paikka ja sitten tulee sitä pettymystä, että miten saa sieltä motivoitua sitten vaikka jatkaa, jos on kuitenkin ollut ajatus jatkaa, mutta jos se syö sitten sitä itse tuntuu kovasti. Niin... Kyllä. Joo, se on vaikeeta. Joo. Mutta niistäkin on selvitty. Niistäkin on selvitty. Kyllä. Okei. No, mites sitten tämmösiä niinku ominaisuuksia menestyvällä urheilijalla? Millaisia ominaisuuksia sinä näkisit pitäisi olla, jos ajatellaan näitä fitnesslajeja? No totta kai niinku genetiikka. Sanelee aika paljon. Valitettava. Kyllä. No ehkä se semmoinen niin kuin avoimuus uusille asioille ja sellainen niin kuin halu ja tarve kehittää itseään. Ja semmoinen niin kuin tietynlainen objektiivisuus siinä, että jos sulle annetaan vaikka tästä rakentavaa palautetta, että se ei niin kuin tavallaan, että sua ei niin kuin henkilökohtaisesti kritisoida siinä. Joo. Välttämättä. Niin. Mut että, tai lähinnä se, että jos halutaan niin kuin parantaa sitä fysiikkaa, että osaisi irrottaa sen oman henkilökohtaisen itsensä siitä, että no nyt meidän täytyy parantaa tätä osa-aluetta. Ja se olisi enemmän semmoista niin kuin... Miten mä sen asettelen? Siis tavallaan, että se ei niin kuin ole henkilökohtainen loukkaus, se on kohta, että sä osaisit ottaa niitä asioita vastaan silleen niin kuin objektiivisesti. Niin, osaisit vähän ajatella sitä niin kuin omaa kroppaa työkaluna siinä. Niin. Että, joo. Et samalla lailla, kun jollain pikajuoksella mietitään jotain ajan parantamista, niin me mietitään, että mitä niin kuin lajin kannalta olisi oleellista sitten niin kuin parantaa. Niin toki siinä on valmentajalla tosi suuri rooli, että sen asian osaa esittää silleen, että... Mutta joka tapauksessa niin se semmoinen, varsinkin nuorten kanssa, niin se on tosi tärkeää, että osaa niin kun esittää sen asiansa fiksusti. Kyllä. Ja sitten se, että se valmennettava osaa ottaa sen vastaan fiksusti. Ja varmaan kaikista tärkein asia on se avoimuus, että oikeasti kertoo, että jos on jotain mielen päällä. Että se on niin kun ainakin itselle, että eihän mä voi korjata, jos mä en tiedä, että joku on rikki. Niinpä, just näin. Joo, ja toi sensitiivisyys on tosi niin kun iso tässä, kun se on niin kroppaa niin herkkä asia. Ja varsinkin naisille ja nuorille naisille nyt vielä, kun on niitä ikärajoja alennettu, tosi tärkeä. Kyllä. No ne on nyt vähän tommosia niin kuin henkisiä juttuja. Mitä sitten fyysisesti sanoit sen genetiikan? Niin, no se nyt on varmaan niin se soin. Ja sitten, mitähän ominaisuuksia? On aika paha. Tietysti niin kuin aiemmasta urheilutaustasta on yleensä hyötyä. Ja... No fyysisiä ominaisuuksia, tää on aika hankala. No ehkä se, että sulla on niin kuin hyvä kehohallinta ja liikkuvuus, että nehän on tosi, tosi hyödyllisiä juttuja, erityisesti kehohallinta, koska sitten kun sulla tavallaan on joku haju, että missä sun raajat menee, niin onhan se helpompi omaksua ja oppia asioita. Kyllä, kyllä. Että
Joo. Joo, se on ehkä semmoinen, että ei niinkään se, että kuinka paljon sä oot nostanut punttia aikaisemmin. Mm. Et enemmän ehkä just, että tanssitaustaiset ihmisethän on ihan niinku Jumalan lahja fitnekselle. Kyllä, on. Et jotenkin se on niin uskomatonta, että mullakin on sellainen yksi ammattitanssija tyttö, tai nainen asiakkaana, joka se on ihan, kun se opettaa jotain, ja sitten se on, että ai tälleen. Joo, just tolleen. Et yleensä mulla menee tää niinku 2-3 tuntia, kun mä opetan tämän asian, mutta mennään tällä. Joo. Et tietysti se on tosi helppoa sellaista palkitsevaa itselle. Ja kyllähän se näkyy siinä lava esiintymisessä. Justiin. Mutta onneksi sitä voi myös oppia. Ja siihen liittyen muuten tähän näihin ominaisuuksiin, niin ehkä poseerauksessa, mitä itse olen miettinyt, niin se kaikista tärkein taito on niin kuin taito heittäytyä. Että tavallaan, että sä osaat ensinnäkin vähän mennä kieliposkella ja se, että sä oikeesti uskallat heittäytyä, että sä et mieti sitä, että nyt mä oon ihan naurettava, jos mä teen näin suurieleisesti jotain, vaan se, että sä voit vetää sen vähän yveriksi tavallaan, niin se on ehkä semmonen niin kuin, tärkeä juttu. Kyllä. Tuleeko henkiseltä puolelta vielä lisää avoimuus oli ja sitten se semmonen, että pystyy ottaa vastaan sitä kritiikkiä ja jota liian henkilökohtaisesti. Joo. No se on ne päämäärätietoisuus, siitä on tietysti hyötyä, että jos et saa niin kun, tai sitten ehkä haastavinta on sit se, että jos on ihminen, joka on tosi lahjakas ja haluaa voittaa, mutta et sitten niin kun kokee, että kun hänelle annetaan ohjeita, että häntä vähän niin kun kiusataan niillä, että pitää tehdä näin paljon. Et se on niin kun, ehkä se sellainen tietynlainen niin kun hyvä työmoraali niin on tärkeetä. Ja varmaan just semmoinen pitkäjänteisyys tässä laissa varsinkin. Niin, että mä tein yhden treidin, että miksi mä en ole kunnossa. Niin, miksi mä en ole, miksi mulla ei tullut 10 kiloa lihasta. Ja... Joo, kyllä. Joo. No, mites sitten? Nythän on tullut tosi paljon uudistuksia. Meidän liitolle on kisoja lisäilty ja... Mitä sä kurkkaat? Mä kaivelen mun muistiinpanot. Joo, kyllä. Joo. On tullut lisää kisoja ja lisenssimaksut muuttunut. Mennään vaikka noihin kisoihin, lisättyihin kisoihin. Kotka ja Ideaparkki tuli jo viime vuonna ja nyt on sitten vähän paikat muuttunut, että ei olekaan enää NFE:tä tuolla Lahdessa, vaan Turussa ja kevään kisat ei ole enää Kultsalla, vaan nyt ollaan Jyväskylässä. Niin... No mun mielestä se on niin kun, mä ymmärrän sen ihan täysin, että et mä oon ymmärtänyt, että sen takia nämä paikat muuttui, että koska Jyväskylän kaupunki ja sitten Turun kaupunki halusi olla niinku tukemassa tätä niinku kilpailua, mikä mun mielestä on ihan äärimmäisen hieno, näinhän sen kuuluisi ollakin. Mm. Että sit se on ikävää Lahdelle ja Helsingille, jos he eivät ole niin halunneet tehdä. Et mun mielestä se on ehdottomasti hyvä. Mm. Itellä on Jyväskylän kisoista pelkästään hyviä kokemuksia. Mm. Musta on ihan älyttömän kiva mennä kisaamaan sinne ja se on kuitenkin vähän niinku toinen kotikaupunki tällä hetkellä. Niin. Se on musta kiva ja sitten tämä kisojen lisääntyminen on äärimmäisen hyvä juttu, koska kilpailemaan oppii vaan kilpailemalla. Ja mitä enemmän niin kun sä pääset sinne lavalle, niin ensinnäkin niin kun valmentajan näkökulmasta pystyt muuttamaan siis viimeistelyissä, niin se kuuluisissa viimeistelyissä jotain. Mutta kokeile eri juttuja ja sitten niin kun esiintymisessä voi kokeilla eri luukkeja. Et se aikaisemmin se on ollut tavallaan niin rajua, että sä niin kun 1,5-2 vuottakin fokusoidut yhtä päivää kohti ja se on siinä sitten. Tavallaan, että se on tosi hienoa, että on muitakin kisoja nyt. Mm. Että se on tosi raakaa sitten, että kun se jää siihen yhteen. Ja toki nythän pystyy kilpailemaan ulkomaillakin, mikä on tosi hienoa. Mm. Mutta ehdottomasti mun mielestä loistavaa ja toivon, että kaikki kilpailijat osallistuu niinku laajalti näihin kaikkiin, mihin on mahdollista osallistua. Kyllä, ihan tosi samaa mieltä ja on ihan järkevää tolleen, että on vähän niinku kilpailutettu näitä paikkoja, että mietitty mikä on järkevä. Järkevää missä olla, mutta pitää saisi keväälle vähän lisää kisoja. Joo, kyllä, että terveisiä. Mutta se olisi tosi hienoa, että siinä niinku olisi vaikka ennen jopa fitnessklassikkia toiset kisat, koska no itse asiassa valmentajakoulutuksessa tästä puhuinkin, että kun itselle se fitnessklassikki on niin tärkeä kilpailu, niin olisi ollut niin ihanaa saada siihen alle yhdet kilpailut. Et mullahan on nyt kuitenkin sen verran aikaa jo edellisestä kisasta, että mä en ulkomailla voinut kisata ensin. Mutta että se, että se olisi ollut ihanaa saada siihen alle tavallaan se apinan pois selästä ja olisi mahdolliset virheet voinut korjata siinä kohti jo. Kyllä. Niin, kun, niin se olisi ollut, mutta että nyt mennään näin. Kyllä, kyllä. No sitten on niitä harkkakisojakin tullut, mutta siihen sä et nyt itse ajatellut mennä, mutta mites ajatusta niistä jo? No itse asiassa se harkkakisat, ne on tosi hyvä idea. Mä oikeasti mietin sitä, että mä olisin mennyt sinne. Mutta että meillä on silloin ton meidän fitness-tutkimuksen
viimeinen mittauspäivä silloin aamulla, niin se on nyt saatava se mittausprojekti päätökseen, niin se meni nyt edelle. Toki omat noin kevään kisat on menossa sinne ja me tuun itse Korholla niin kovaa kuin Jyväskylästä pääsen, niin katsomaan ja kuuntelemaan sitten palautetta. Kyllä, kyllä. Se tuli viime vuonnahan se tuli. Joo. Joo. Ja silloin se oli vielä ilmanen ja nythän tuli niin, että 50 maksaa se ja täytyy olla joko harrastajalisenssi tai kisalisenssi, että sen voi, sinne voi mennä. Joo. Ja sitten lisenssimaksukin nousu. Mites nämä kaikki rahamenoasiat, niin mitä ne... No siis, itsehän laitoin, mitäs mä laitoin? Lisenssi 250, joo. Tiimimaksu... Tiimimaksu 200. 200 ja valmentajamaksu... Niin, eli mitä 550 tuossa tammikuussa. Niin, se just. Toki mä ymmärrän sen, että... Siis, no itse asiassa sen mä ymmärrän, että se niin kun nää harjoituskisoihin tuli maksu. Mm. Olisin itse laittanut ehkä 25 euroa. Toki en tiedä kustannuksia, että tämähän on vaan heitto. Mutta sen takia, koska niin oli viimeksihän oli tosi paljon sitä no-showta. Mm. Että ihmiset ei sitoudu, jos joku on ilmasta. Niinpä. Että se oli mun mielestä tosi kurjaa, että näin kävi. Ja sen takia ymmärrän, että siihen tuli se maksu. Mm. Toki... Tiedän, että omia esimerkiksi on jäänyt tosi paljon nyt menemättä sen takia, että kun se tuli niin kun maksulliseksi ja sitten kun on esimerkiksi opiskelijoita, niin ei ole niin kun mahdollisuutta. Mm. Et se on niin kun tavallaan jostain se budjetti niin kun revittävä. Mutta varmaan näitäkin maksuja on mietitty tosiaan, niin kuin sanottu, niin en ole nähnyt sitä, että mitä ne vie rahaa. Niin. Ja kyllä tuo kirpas toi 550 aika paljon tuossa tammikuussa. Mm. Että ymmärrän siltä osin, että kyllähän esimerkiksi niin kun SFU tekee silleen niin kun ensiluokkaista työtä, että se on kuitenkin pääasiassa lähettää kaikki niin kun Fitness Classicin voittajat EMiin ja sitten syksyllä taas sitten SM-voittajat MMiin. Ja se on musta tosi tärkeää, että näin on, koska esimerkiksi sitten Ruotsissahan se on niin, että lisenssi taitaa olla missä 40 tai muuta naurettavaa, mutta sittenhän kaikki maksetaan itse, että jos sä, no nyt ei ollut PM:iä, mä en muista mistä kisasta ne nyt karsi viime syksynä, mutta että aikaisemmin se oli PM:istä, niin sitten sä pääset EM:iin keväällä suoraan. Mm. Ja siinä ainakin huomasi muutaman ruotsalaisen urheilijan kohdalla, että ne ei välttämättä ollut sit kunnossa siellä EM:issä, että se ei tavallaan, että se on ihan järkevää mun mielestä, että se on siitä kisasta, mikä siinä lähellä on. Kyllä. Mutta sitten taas mä ymmärrän sen, että silloin se on tärkeää, että liitto maksaa ne matkat, koska eihän kaikki voi varata sitä rahaa silleen, että jos mä nyt satunkin pääsemään niin, niin lyhyellä varoitusajalla. Että se on eri asia syksyltä sitten. Niinpä. Et ymmärrän, että ikäväähän se tietysti on, että ne nousee, kun ei sitä rahaa itselläkään ole silleen heiteltäväksi. Mutta että ymmärrän ja nyt valmentajalisenssiin kyllä siitä mä oon ihan fiiliksissä, että siihen tuli se, että pääsee niitä kisoja katsomaan. Päästään tekemään meidän työmme kunnolla ja siitä niin kun iso kiitos ja hatunnosta. Kyllä, kyllä. Just näin. Hirveästi kritisoidaan, mutta sitten täytyy nähdä se vähän laajemmin se asia, että kuitenkin on etuja ja on uusia paikkoja. Ja kyllä. Näin. Mitäs mulla sitten vielä oli? No hei, tosta nyt kun sä vähän sivusit nyt tuossa sitä fitness-tutkimusta, niin mäkin itse asiassa, mulla on täällä kello, te ette näe sitä, mutta äärimmäisen hieno kello. Upea hieno kello. Sillä on oikein kaksin kappale kuin oma kello ja sitten tutkimuskello. Niin itse olen koekanin ja teidän tutkimuksessa ihan kontrolliryhmässä. Mutta kerro sen verran, mitä voit kertoa tästä tutkimuksesta. Joo, eli tämähän on nyt jatkoa tuonne Hulmin ja Villen ja kumppaneiden aikaisemmalle fitness-tutkimukselle, joka tehtiin naisista. Minäs vuonna se oli? 2015 varmaankin. Ja tässä on nyt sitten sekä alun perin oli tarkoitus, että olisi ollut miehiä pelkästään, mutta tietysti loppujen lopuksi kuitenkin, että siellä on naisia ja miehiä, kilpailijoita ja kontrolleja. Ja suurin piirtein olisiko meillä 58 henkeä siinä. En tiedä, oliko tämä salaisuus, mutta nyt se on julkista. Ja sitten tietysti niin kuin suurin piirtein puolet ja puolet ja puolet ja puolet sitten. Ja tosiaan tutkitaan sitten niin kuin fitness-diettiä ja sitä palautumisjaksoa ja siellä sitten mitataan niin kuin erilaisia hormonitasoja ja niiden muutoksia ja lepoaineenvaihdunnan muutoksia ja kehon koostumuksen muutoksia ja mitäs muuta siinä vielä oli. Sitten sitä isokineettistä oikean etureiden ojennusvoimaa ja lihaspaksuutta. Eikö niin? Joo. Siinä suurin piirtein kaikki oli. Saattaa olla, että jotain unohdin.
Niin ja sittenhän siinä on tosiaan vielä sitä niin kuin ihan ulkoisen havituksen muutosta mitataan ja katsotaan ja näin päin pois. Mutta että siinä on aika laaja, ilmeisesti näin laaja ei koskaan tehty missään. Ja tota, siitä tulee mun käsittääkseni ainakin 5 gradua sitten Villen tohtoripäätös ja ties mitä kaikkea muuta. Ja tota, ja tulee tosi mielenkiintoisia graduja ihan varmasti ja nyt tosiaan nyt keväällä se projekti tulee päätökseen ja sitten ruvetaan sitä aineistoa käymään läpi ja niitä sitten siitä hiljalleen. Niin ja tosiaan toi Aholon Vilho tekee siitä myös sitten oman väitöksensä, että 2 väitöstähän siitä tulee. Joo. Kyllä. Koska niitä tietoja julkistetaan? Se on hyvä kysymys, että et sen mä tiedän, että suurin piirtein varmaan tuossa nyt en uskalla luvata, että sen tehän saatte siitä sitten niinku tällaisen kirjallisen palautteen. Niin se varmaan tuossa kesän aikana uskoisin, että tai syksyllä. En ole ihan varma, kun ei ole vielä käyty läpi, mutta että tulee. Mutta että varmaan sitten siitä, en itse asiassa pitäisi Villeltä kysyä, että milloin se ensimmäinen artikkeli olisi tarkoitus saada ulos. Mutta että en uskalla nyt luvata, mutta että nyt sitä, sitten näiden viimeisten mittausten jälkeen sitä dataa ruvetaan käsittelemään. Kyllä. Mutta tämmöistä touhuttu täällä. Kyllä. Se on kyllä tosi mielenkiintoista, että jonkun verran sitä tippuporukkaa pois. Joo, ainahan niitä jonkun niin, verran se änä pienenee ja sitten on tällaisia luopioita, jotka päätti esimerkiksi kisata, jotka oli kontrolleja. En tiedä ketä ovat. Ei ole kelloa enää ranteessa. Mutta että tota, et tällaisiahan tulee totta kai, kun se on pitkä aika, kun se oli kuitenkin niin kuin, tavallaan 3 kisakautta. Kyllä. Niin, joo. Niin onhan se vaikea sitten tavallaan kilpaurheilijan sitoutua siihen, että ei välttämättä kilpaile niinä, tai ei kilpaile niinä kausina. Mutta kyllä siinä ihan hyvin ollaan saatu kuitenkin niin kuin sitä tutkittavaa materiaalia. Juuri näin. Mutta kiitos kaikille, jotka siihen on osallistuneet. Se on ollut tosi, tosi tärkeää, että ollaan saatu ihmisiä siihen. Että onhan se aika monen vaiva aina tulla sinne Jyväskylään. Juu, ja sitten näitä kaikkia juttuja täytellään, että puhaltelee, mutta tämä on hyväksi. Joo, ja siitä oikeasti niin kuin, kiitos minun ja koko niin kuin, tutkimusporukan puolesta, että on tosi tunnollisesti ihmiset, sitten, jotka on olleet mukana siinä nyt alusta loppuun, niin on olleet mukana. Että ja kyllähän sitä hirveästi sai sitä dataa itselle, että on se tosi arvokasta siis rahassa siis, mitattuna. Että. Siis on, että eihän niin kuin, jos esimerkiksi joku Dexa, niin mun mielestä jostain katsoin, että sellainen olisi maksanut jossain 100 € käydä siinä. No kun mä kuulin tästä 300. Joo. Joo. Joo, mutta että on tosi kallista. Jees, vielä pari juttua olisi jäljellä ennen kuin lopetellaan. Niin millaisesti sä näet tämän fitnesslajien tulevaisuuden Suomessa? Aika iso kysymys. No aika iso kysymys ja aika pieni vastaaja. Mutta oot ollut kuitenkin aika pitkään tässä hommassa ja mukana ja nyt teet fitness-tutkimusta. Ja no, uskon ainakin, että valmennuksen taso on tässä noussut suunnattomasti lähivuosina. Ja ehkä urheilijatkin uskaltaa ja osaa vaatia valmentajilta vähän enemmän, mikä on tosi hienoa. Ja siis fitness-harrastajia on käsittääkseni koko ajan niin kuin määrä lisääntyy. Joskin sitten ilmeisesti niin kuin pääasiassa, tai suurimmaksi olisi naisia, että miehiä tarvitaan lajiin lisää sinne kaikille tiedoksi. Mutta että uskon, että laji vielä kasvaa ja varmasti niin kuin jollain tavalla muuttuu enemmän sellaiseksi mainstreamiksi, niin kun, että ei ole enää sellainen äärilaji siinä määrin, mitä se on ollut joskus 10 vuotta sitten. Että se on niin kun, yhä useampi varmasti uskaltautuu mukaan ja lähtee kokeilemaan. Ja varmasti on edelleenkin niitä, jotka käy kerran kisaamassa, että se on se unelma käydä kerran. Mutta sitten tulee paljon sellaisia, jotka jää lajiin. Joo, ja nythän kuitenkin, kun Ylekin tekee, julkaisee videopätkää sieltä kisoista syksyltä ja no ei se ole ihan televisiosta. No, niin, onko se vaan Areena, oliko se niinku ihan siis aikaisemminhan se on ollut Areena, niin, mutta voi se olla, että jos nyt ihan väärässä on, niin että se tulisi jopa ihan televisiosta. Niin joo. Nyt. Voi olla, että on väärässä. Kyllä. Ja sitten on nämä fitness-päiväkirjat pyörinyt niin. Ja kaikki tämmöinen. Että ja varmasti just noista noi kevyimmät lajit sitten, mitkä on sitä mainstreamia, just bikini-fitness ja kyllä, miesten shortsisarja ja näin. Kyllä. Et varmaan edelleen sitten taas semmoisia isokokoisia naisia ja isokokoisia miehiä pidetään vähän outoina. Niin, edelleen nyt outoina. Siis varmasti niin kun, totta kai ne niin kun sellaiset lajit, mihin sitten vaaditaan niin kun
paljon pidempiaikainen niin kuin työ, niin vaatii sitten taas tietysti varmaan niin kuin sinne voi olla, että siirtyy urheilijat. Jotainhan on esimerkiksi bodista siirtynyt naisten fysiikkaan. Mm-hmm. Että voihan se olla, että se on sellainen luonnollinen niin kuin, jatkumo niin, sitten. Niin, kyllä. Jos niin lihaksikkaaksi pääsee, kyllä, sinne kyllä on sitten asiaa. Mutta että uskon, että on kuitenkin niin kuin hyvällä mallilla. Nyt mä ymmärsin, että se olympiakomitean tunnustamaksi on jossain muissakin maissa niin kuin heidän lajiliittonsa niin kuin päässeet, mikä sitten taas niin kuin tukevoittaa ehkä tätä, että Suomihan on ehkä vähän edelläkävijäkin tässä asiassa. Niin, ja nythän on sanottu vähän niin kuin, että meidän tämä body fitness-laji olisi sellainen kansallislaji. No mä tietysti allekirjoitan tuon ihan täysin, koska itse kilpailen body fitnessessä. Terveisiä vaan aina Maijalle. Ja varmaan oot samaa mieltä. Kyllä, todellakin. Mutta onhan suomalaiset body fitness-urheilijat pärjännyt ihan valtavan hyvin. Mm-hmm. Et jos miettii Senniä, siis vau. Wow. Niinpä. Ja muutenkin niin kuin viime EM:t. Onhan siis suomalaiset body fitness-urheilijat on kyllä pärjännyt tosi hienosti. Mm-hmm. Joskin on muissakin lajeissa, että Suomessa taso on kova. Kyllä. Ja se niin kuin kovenee, että olin tuolla fitness-festivaaleilla sitten niin kuin Celsiuksen puolesta töissä ja kävin vähän vilkaisen niitä kisoja. Ne oli heilläkin hyviä kilpailijoita, mutta kyllä mä uskallan väittää, että meillä on niin kuin taso on parempi. Kyllä. Me mennään sisulla. Me mennään niin kuin varmasti myös sillä valmentajien niin kuin ammattitaidolla. Kyllä, just niin. Joo. Et se on ehkä vielä semmoinen, että meillähän on tosi paljon sitä testausta. Kyllä. Testauspuolta, antidopingia, että sitten taas se, mä itse henkilökohtaisesti toivoisin, että se leviäisi vähän paremmin jo, että jos ollaan puhtaassa liitossa, niin että sitten oltaisiin puhtaita. Kyllä. Joo, tosta on samaa mieltä, koska et niin kuin sanoin, että me ollaan ehkä vähän edelläkävijä, niin me ollaan myös siinä asiassa, että ehkä sit sen takia joudutaan tavallaan vähän altavastaajan asemaan siinä, että jos sitä testausta ei niin paljon tehdä muualla, kun sitä tehdään sitten meillä. Mutta sehän on toisaalta sitten taas meidän etu siinä mielessä, että sitten valmentajan, tai siis en tietenkään, kun ei ole kokemusta aiheesta, mutta että uskoisin ainakin näin, että aika monta mutkaa saisi suoraksi, niin kun dopingin avulla verrattuna siihen, että mitä sitten joudutaan tai kuinka paljon asioita joudutaan eri tavalla ja pidemmälle miettimään sitten, kun kyseessä on niin kuin naturaaliurheilija. En tiedä, mutta näin uskallan väittää. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten tämä koulutus just, että nyt meillä on se fitnessvalmentaja ykkönen ja kakkonen ja sitten on nyt tämä, miksikä sitä sanottiin? Vatti. Niin, vatti, niin, valmentaja-ammattitutkinto, että ne on tosi hienoa nyt, että haetaan sitä semmoista yhtenäistä linjaa ja kaikilla on tietty pätevyys siihen valmentamiseen. Niin. Kyllä. Ja se mikä mun mielestä on ollut niin kuin ihan ensiarvoisen, mä en ole käynyt kuin sen ykkösen, koska no ei nyt ollut aikaa tässä, mutta että se mitä mä sain sieltä kaikista eniten, niin oli se semmoinen kollegiaalisuus ja semmoinen, niin että kun jotenkin musta tuntuu, että se on niin kuin lähentänyt valmentajia. Joo, on sama niin kuin kokemus. Että ollaan niin kuin jotenkin ihan eri tavalla niin kuin saman asian puolesta kuin aikaisemmin. Ja se on vastakkain. Niin, että se on musta jotenkin ihan niin kuin mielettömän hieno juttu. Kyllä, kyllä. Hyvä. Viimeinen raskas iso kysymys. Missä näet itsesi 2 vuoden päästä? Oh? Tai itse asiassa tämä on kaksijakoinen kysymys. Tässä on 2 osaa. No niin. No toivottavasti mä oon siinä vaiheessa saanut opintoni jollain tavalla kunnialla niin kuin, no en voi sanoa ehkä päätökseen, mutta että sellaiseen tilaan, että tämä tämänhetkinen tutkinto olisi suoritettu. Että mullahan on haaveena se tohtori, mutta että ehkä nyt hypätään ensin ja hoidetaan tämä maisteri alta pois. Mutta että, ja katsotaan, totta kai ei sitä voi tietää, että mitä tässä nyt tapahtuu. Mutta että se olisi haaveena, mutta että nyt toivon, että olisin tämän tutkinnon saada johonkin päätökseen. Ja toivon, että työkuviot olisi suurin piirtein samalla mallilla, että toki toivon, että mun oma valmennustoiminta olisi niin vielä kehittyneempää ja itse olisin vielä parempi työssäni. Ja mitähän muuta? Entäs kilpailijana? Apua, kilpailijana. No siis, tää on itse asiassa vaikea kysymys, koska mulla on sellainen ajatus, että jos no mä tosiaan se Fitness Classicin kilpailen ja sitten mä kilpailen Oslo GP:n, sinne mä olin niin kuin ilmoittautunut ja maksanut ja menossa, jos ei korona estä mua. Ja sitten katsotaan mihin muualle sitä pääsee. Ja jonkun kisan joka tapauksessa aion kisata siihen vielä. Ja jos mä niihin
en tiedä, onko se edes mahdollista olla tyytyväinen sille, ettei edes mitään hampaankoloa, mm-hmm. mutta että jos siihen tilanteen pääsin, niin olin ajatellut, että vähän keventäisin sitten tuosta kisaamisesta vähäksi aikaa. Mähän en sitä ikinä lopeta, että mä aion olla Karina Isakson kakkonen, joka kilpailee vielä siellä 5-5:ssäkin aina Podifiteksissä, joka vuosi ei jää missään. Mutta että et pitäisi vähän taukoa siitä, tai niinku, että pitäisi pidemmän kehityskauden ja enemmän fokusoituisi nyt opintoihin ja töihin. Että saisi semmoisen, niinku, että totta kai edelleen treenaa ihan normaalisti ja näin, mutta että se, olisi, niinku, se fokus olisi enemmän nyt sitten, että saisi ne opinnot pois alta. Et ehkä sitten taas kilpailemassa. Niin, niin. Joo. No mites, osaatko ajatella 5 vuoden päähän? No ihan yhtä luotettavasti kuin tuolla 2 vuoden päähän. Että... ei ole mitään semmoisia suuria pidemmän aikavälin no tavoitteita vielä. Ei ole semmoisia, että et ehkä sitten jos siellä olisi sit sitä tohtorin niin kun, tohtorikoulutettavana olemista, jos sinne nyt koskaan pääsee. Niin. Ja, tietysti olisi tosi hienoa, että kun tässä kilpailee, että voisi nostaa sitä omaa tasoa, että tulisi oikein hyväksi kansainväliseksi kilpailijaksi. Hmm. Se on ehkä semmoinen juttu. Joo. Okei. Okay. Aika lailla, kun me tasan tuntiin suurin piirtein päästiin. Se meni äkkiä. Se meni äkkiä tässä hypötellessä. Kiitos tosi paljon, että maltoit tulla vieraakseni. Kiitos. Tää oli ihan loistava. Kiitos, että pyysit. Tää oli tosi kivaa. Tää oli oikeesti ihan hauskaa. Mun mielestä tänne äänittäminen on helpompaa kuin se videon kuvaaminen. Siis samaa mieltä, niin kuin tuossa puhuttiinkin, että musta tulee sinne uutisten lukija aina sen kameran mielessä. Mutta tää oli rento ja mukavaa. Hyvä, jes. Toivottavasti jaksoitte kuunnella tänne asti, tai jos olette kuunnellut, niin olette päässyt loppuun. Niin kiitos siitä. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon, selvisitte hengissä. Ja pistäkää jonnekin vaan kommentti, jos tulee jotain mieleen, ja saa toki ehdotella viereitä ja aiheita ja systeemejä ja peukuttaa ja ei peukuttaa ja tilata ja ei tilata ja kaikkea mahdollista. Niin kiitos ja näkemiin. Kiitos.